Tietääkö Ulla, että sinä tulit tapaamaan minua? Mä oon tosi pahoillani äidin puolesta. Se ottaa tän eron isästä tosi raskaasti. No sitten minä tulin muistuttamaan syystä, jotka johtivat eroon. Teillä taitaa olla hyvät välit äitisi kanssa. On, on. Ja varsinkin isän kanssa. Tai siis Sepon. Harmi, että sinä ehtinyt tutustua isälle. Siis Martin kanssa. Onko Ulla puhunut hänestä sinulle? Itse asiassa Seppo on varmaan puhunut enemmän. Kun eihän äiti sillä tavalla edes tuntenut Marttia. Äiti katui sitä syrjähyppyä koko ajan. Mitäs laitetaan? Kerma, kahvi ja kanapee. Kiitos, että pääsit tulemaan. Sinuhan on aina ilo tavata. Minä tiedän, että sinä et ole vielä kertonut Elinalle kaikkea. Ja oletan, että sama koskee Seppoa. Seppo tietää jo kaiken tarpeellisen. Et turha enää sekoittaa sen elämää enempää. Silloin heikko sydänkin. Sitä paitsi on kaikille paraksi, että sä et enää tule tänne sotkemaan asioita. Minä haluan tavata Elinaa viimeisten elinviikkojeni aikana. Ja toivon, että sinä et ole esteenä. Jos tämä sopii sinulle, niin minä lupaan viedä kaikki sinun salaisuudet hautaan. Sä oot rikkonut aikaisemminkin jo lupaukses olla ottamatta Elinaan yhteyttä. Minun sairauteni pakotti minut toimimaan. Ja minä pahoittelen sitä. Mutta jos tämä järjestely ei sovi sinulle, niin minähän voin aina ottaa yhteyttä Seppoon. Vaikka kirjeitse. Kyllähän se sopii sitten. Minä tiesin, että me pääsemme yhteisymmärrykseen. Onpa tuhdit ostokset. Ei sunkaan sulla sydänsuruja, kun on noin paljon suklaatakin. Kun ei ole miestä, ei ole sydänsuruja. Tuliko vielä jotain muuta? Äiti, tarviiko suklaakakkuun vielä jotain muuta? Ristiseinään, leluleipoo. No onhan mä nyt asiakkaille tehnyt vähän vaativampiakin juttuja. Mut koskaan et viimeksi itsellesi leiponut? No en koskaan. Enkä nytkään. Nimittäin leivon taas Selmalle. Ai. Onks hää tilannut semmosen? Ei. Mä vaan ajattelin ilahduttaa. Jaa. Meet sitten käymään siellä. Vien kakun tuliaiseksi. Sehän on kaunis helle, se. Raakoina nämä banaanit tulee nykyään. Sehän meillä on täällä tiloja kypsennellä tämmösiä. Pakko myydä vihreinä. Ihmiset haluu banaaninsa keltaisina. Mitä? Eikö sä kuunnellut? Eh. Vai niin? No älä siinä yhtään möllötä. Omaa syytäs kaikki. Vihreät banaanit vai? No ei, kun se, että Elina ei ole mun tytär. Sitä virtaaks tässä nyt sitten taas veisataan päivästä päivään ja vuodesta toiseen? Eikö me käsitelty tää asia jo? Sit Selmastaks tää johtuu? Itse oikein kehotit Elinaa ottamaan yhteyttä ja tapaamaan tätä isoäitiään. Mikä minä olen Elinalle sanomaan, että se ei voi tavata Selmaa? Pahalta tää mustakin tuntuu. Täällä sitä leivotaan heti aamusta. Mitähän tästä vielä puuttuu? Kerma. Oh, niinpä. Tää on tehty tismalleen sun reseptin mukaan. Sä et pidä siitä, että mä tapaan Selma. Eihän mä voi kieltääkään sitä. Seppo siitä tykkää vielä vähempi. Mulla se sanoi kyllä ihan päinvastasta. Sano mitä sano, mutta tarkoitti muuta. Miten niin? Selman olemassaolo muistuttaa Seppoa tietyistä asioista. Ja joka kerran, kun meillä mennään sopu syntyy, niin aina tulee jotain uusia ongelmia.
Elina? No Selma tässä, hei. No hei. Minä olisin vaan kysellyt, mihin aikaan me tavataan. Anteeksi ihan hirveästi, mutta meidän pitää siirtää tapaamista. No voi harmi. Joo, mun on pakko hoitaa pari asiaa tänään. Kasper tässä, moi. Onhan sulla varmasti kaikki hyvin. Soita, kun saat tän viesti. Moi. Eikö se Annika vieläkään vastaa? No mä oon jättänyt ainakin 100 viestiä. Jaha. Olisi asiaa. Meillä piti olla tapaaminen Elinan kanssa, mutta Elina perui. Niinhän toi teki. Jotenkin oletan, että sinä tiedät, mistä oli kyse. Siis Elina perutti sen Sepon takia, eikä minun. Kierolla on kylmä loppu. Ja yritäpä estää Elinaa tapaamasta minua, niin minä kerron Sepolle kaiken. Selma, saisinko mä tarjota sulle kupin kahvia? Pullalla. Voitais keskustella asiat selviksi. Hyvä. Mutta miksi et sä mennytkään tapaan tuota Selmaa? Mä olin huolissani. Mistä? Susta. Mä en tajunnut, miten paljon se satuttaa sua. Jaha, sitä on taas juteltu Ulla Taalasmaan kanssa. Äiti oli vaan huolissaan sun sydämestä. Tietysti tää kaikki muistuttaa mua noista asioista, mutta kyllä mä tän kestän. Entäs mun näkeminen? Sinähän oot mun tyttäreni ja sillä hyvä. Jos mä oon joku vaivaa, niin se, että tää yksi on valehdellut kohta 30 vuotta. Kun ei oikein ketään, keneltä vois kysyä näistä asioista. Entäs äiti? Eikö mä haluaisin kuulla totuuden, en mitään sepityksiä. Eikö Seppo vieläkään tiedä totuutta sinusta ja Martista? Toivottavasti ei saa ikinä tietääkään. Sinä et ole sitten muuttunut yhtään. Miten niin? No miksi sinä et voi kertoa totuutta Sepolle? Että alun perin sinä halusit mennä naimisiin Martin etkä Sepon kanssa. Asiat on muuttunut niistä ajoista. Niin. Tänä päivänä me tiedän tasan tarkkaan, että Seppo on mulle se ainoa oikea mies. Mutta alun perinhän sen pidit Seppoa vaan varalla. Mutta yhteisen elämän myötä minulla on totuus valjennut tässäkin asiassa. No sitten on toisaalta hyvä, että minä estin Martin ja sinun avioliiton. Voihan se olla. En tiennyt sitä vaan silloin. Miksi sinä et voi kertoa totuutta Sepolle? Mitä sen ketään hyödyttäis? Repiä vanhat haavat auki. Sitä paitsi Sepolla nyt syödä vaivoikin. No, hyvä on Ulla. Jos sinä lupaat, et puutu Elinänä minun suhteisiin, niin minä lupaan viedä salaisuuden mukanani hautaan. Asia on sitten sovittu. Päivää. Ettekö sitä ole Selma Viljanen? Kyllä. Seppo Taalasmaa. Olisiko teillä hetki aikaa, kun mä haluaisin kuulla totuuden Martista ja Ullasta? Olkaa hyvä. Maistuisko kahvi? Ei, kiitos. Joo. No, entäpä mehu? Niin, tai jos mä keittäisin teetä? Sinun piti kysyä Martista. Niin. Mehän tunnettiin Martin kanssa toisemme vuosikaudet. Mutta kuitenkin mulla on jotenkin semmoinen tunne, että mä en tiennyt siitä miehestä niin kuin yhtään mitään. No, Martti osasi olla arvoituksellinen. Ja kaikki ne antiikit, jotka Martti testamentasi mulle, niin en mä koskaan oikein ymmärtänyt, minkä takia. Vai mahtoiko sillä olla niin kuin taka-ajatuksena, että mä löydän sen Ullan kirjoittaman kirjeen? Ja niin kuin sen kautta sitten mulle selviää koko totuus.
Martilla oli pettämätön maku. Kaikki arvokas ja harvinainen veti häntä puoleensa. Hyvä mies hän oli. Ja poika. Mutta ahne ja häikäilemätönkin. Mä luulen, että Martin ainoa syy antaa antiikkinsa sinulle oli pyytää anteeksi. Olispa tehnyt sen eläessään. No ehkä hän suunnittelikin sitä, mutta ei vaan ehtinyt. Ehti kuitenkin Ullan kanssa sänky, parhaan ystävän vaimon. En minä osaa kaikkia Martin motiveja selittää. Niin, no eihän se sinun syys ole tietysti. Minä pyydän anteeksi Martin puolesta. Juodaan kahvit sitten seuraavalla kerralla. Hei Ulla. Hei. Mitäs Selma meillä teki? Tai... Siis siellä. Kunhan juteltiin. Jaa. Mistä? Martista. Täytyy sanoa, että kyllä mä nyt ymmärrän kaikki paljon paremmin. Mitä te nyt Selman kanssa nää Martista? Vanhoja asioita. Eikö mä vaan halusin kuulla, onko Selmalle jotain uutta kerrottavaa Martista ja sinusta. Oliko sillä? No eipä oikeastaan. Se vaan kävi entistä selvemmäksi, että ei vanhojen vatvominen mitään auta. Täytyy mennä eteenpäin. Täytyy toimia. Sä oletkin aina ollut semmonen toiminnan mies. Oho. No nyt tällä toiminnan miehellä meni laskut sekaisin. Moi isä. Terve. Mä voin tulla siihen kassalle, niin pääset pitään taukoa. Kyllä, tauko nyt tekisikin terää. Ihan jumissa noin sun hartta. Mä voin hieroa niitä sitten, kun tulee vähän rauhallisempaa. Mitäpä tyttö? Mitäs tässä? Mä ajattelin kutsua Selman kylään, jos se vaan sulle sopii. Juu, ilman muuta. Mä ajattelin leipoa sille uuden suklaakakun, jos sit tällä kertaa riitäs vähän sillekin. No en mä nyt sitä joka kerta toisten kakkuja syö. Rentona rouva. Tekeekö hyvää? Mm.